Joo, mä oon Freeman ja mä oon varmaan 10. kertaa nyt Kanarialla ja täällä on ollut taas ihan nasta viikko. Ihan sellainen viikko, että veikkaisin, että vuoden kuluttua olemme täällä taas koko perheen voimin, niin kuin nytkin. Ja mikä nyt tälläkin, aina täältä löytää joka kerta, niin jotain uusia juttuja, niin kuin oli tällä kertaa Anfi jotain. Siis sellainen biitsi ja uusi kokonaisuus lähellä Puerto Ricoa. Mun mielestä se oli nasta just siinä, että se oli niin kuin pienehkö, eli sillai hallittavissa oleva tällainen yksikkö. Ja toki jos näkee vedessä, kirkkaassa vedessä, näitä tällaisia taskurapuja ja erilaisia nimeämättömiä kaloja, niin se on aina jännää. Ja sitten ei sielläkään, noin naisihmiset ei välttämättä käytä niin kuin bikinin yläosaa, mikä tietenkin voi olla merkittävä seikka. Toisaalta sitten täällä tuli nähtyä riutta, tiiroja. Joo, kyllä tunnustan. Olen pieni bongari. Ja sitten tuli oikeastaan mulle uusi laji, siis riuttatiira. Meillähän on kalatiirat ja sitten tämä Lapin tiira, jotka tekee näitä järkyttäviä matkoja. Maapallon toiselta puolelta tulee pesimään Suomeen. Mutta sitten on tällainen riuttatiira, joka on ihan harvinaisuus. Se on sellainen mustalakkinen kanssa ja vähän punkkarinoloinen lintu. Eli meidän tähän Kanarian oleiluun liittyy aina se, että yksi päivä menee Maspalomasin dyyneillä ja sitten sitä Charco, vai mikä tämä vesialue on, siellä kanaali, niin sitä luonnonsuojelualuetta siellä käydään kävelemässä ja kilometrejä tulee niin kuin muutenkin. Viikon aikana tulee runsaasti kilometrejä niin kuin kuuluu tullakin. Koska toisaalta täällä tulee syötyä kanssa aika järjettömän hyvin. Tällä hetkellä toimittaja on napannut minut tapas ravintolasta, jonka nimi on, jaha, voisimme vaikka siirtyä tänne katsomaan. Tää on sellainen kuin Vapa Tapa. Ja älyttömän nasta siis tää Carlos on nimeltään itse ravintoloitsija ja kertoo erittäin värikkäästi aina jokaisesta tapasannoksesta, että mistä oli kysymys. Ja niillä oli luonnollisesti oma tarina. Ilman tarinaa ei tämän päivän maailmassa selviä edes tapas ravintolassa. Ja on täällä ollut muitakin hyviä tällaisia ruokakokemuksia tälläkin reissulla. Vielä jonkun, jos mainitsis tästä näin viikon annista, on se, että sain esiintyä Englisin leijonien kanssa Puerto Ricossa, Ulvovassa Myllärissä, joka on muuten sekin aivan järjettömän hyvä ruokapaikka. Ja siis nämä jättiläiskatkaravut on se paikan must, ainakin mulle. No niin, siellä esiinnyttiin Englisin leijonien kanssa sekä tietenkin täällä Englisissä iskelmäbaarissa. Yllätys, yllätys. Basistikaverini Hanski Rantala siellä pitää baaria ja mahdollistaa tänne, että soittaminen on hauskaa ja sitä kannattaa harjoittaa, jos suinkin pystyy. Ja bändi oli hyvä ja illat oli hauska ja siellä oli lepposa, hauska tunnelma. Hän sama odotan myös ensi kesältä, kun Virve Rostin kanssa laitetaan Menneisyyden vangit taas jälleen kasaan ja keikkaillaan Suomea ristin rastiin Hangosta Petsamoon. Ja se on niin kuin Menneisyyden vankien 40-vuotisjuhlakiertue ja jotain sellaista. Ja meillä on myös kaksikerroksinen bussi. En ole aivan varma, onko vanajamerkkinen, mutta joku nightlineri. Ja sitten eri tasoissa. Mä enkä muista sitäkään nyt näin tähän hätään, että oliko siellä bussissa sauna vai ei. Todennäköisesti voisihan se siis tietenkin olla saunakin. Mutta Menneisyyden vangit, Virve Rosti Freeman ensi kesänä 2016, juhlakiertue 40 vuotta tandemilla Charlie Brownin kanssa yhdessä ajeltu ja menkkarit ollut kasassa 25 vuotta, että kyllä sitä kannattaa tuollaisen juhlakiertueen voimin juhlistaa. Juuri nyt en oikeastaan tiedä muuta, kun sanon teille kaikille, että hola, caramba ja buona suerte!